you. Kun moottori käyntiin tärähtää, niin sulake rasiassa kärähtää. Naapuri mummolla paskat housuun pärähtää. Mun silmät päässäni pullistuu, kun kambiakseli hurjistuu. Ikäni... Tämä elää ihan liian kovaa, mutta kyllä sillä passaa ja kiinni. Kurviit on liukkaan. Ne on siinä ollut liian tasainen ja vähän pölyä. Kerros nyt uudestaan, kuinka tällaisella vehkeellä oikein ajetaan oikeasti? Täällä ajetaan sillä tavalla, että sä ajat niin kuin normaali polkupyörällä millä tahansa. Ja sitten kun polkeminen tapahtuu ja pyörä liikkuu, niin sä saat tästä kaasukahvasta väännetyksi voimaa moottorista. Joo, ja se on vaan siinä tilanteessa, kun poljetaan, koska tämähän on polkuavusteinen pyörä. Sähköavusteinen. Näin se menee. Ja tässä on normaalit Shimano 7 vaihdetta takana, avovaihdetta. Joo, kyllä. Näitä käsijarruja. Ja tuossa kerrotaan sitten, että kuinka paljon vielä patterissa on puhtia jäljellä. Niin eilinen päivä on ajettu, vielä se ilmoittaa täyttä. Selvä. Onko tätä yöllä edes ladattukaan? Ei. Joo. No. Mä luulen, että ei tätä tarvitse näillä messuilla ladata. Niin, eikö täällä 50 kilometriä pitäisi ainakin päästä? Yli 70. On testattu, no, eiköhän... pitää paikkansa, se ei ole lupaus, se pitää paikkansa. Joo, eiköhän me lähdetä kokeilemaan. Meinaatko, että 3 vuoden kuluttua vielä pääsisi sen 70 samoilla akuilla? Mä luulen, että pääsisi, mutta tietysti riippuu latauskerroista. Joo. Edustaako sä tätä merkkiä? Kyllä. Ja mitäs uskallas me jättää 30 asteen pakkaseen tämän akun, että... Se kestää niin sen. Kännykkä. Joo. Samaa teknologiaa. Lyijyhyytelä. Ei kännykässä ole kuin liittiumakku ja niin on. Tässä on liittiumin kanssa. Kyllä. Selvä. Eiköhän me lähdetä kokeilemaan. Minä en koske lyijyakkuihin. Eli tässä on nyt sitten sähköavusteinen polkupyörä. Tätä joutuu tosiaan aina polkemaan tätä keksintöä. Että siinä on vähän se ajattelee mun mielestä, niin kun se lähtee liikenteeseen. Miettii jostain kumman syystä. Ei lähde heti. Toivottavasti täällä ei tule kolareita. Täällä on enemmänkin näitä testaajia. Jokohan tää mulle alkaisi riittämään. Siellä tippuu jo porukoilta paperit, kun ne tuolla innostuu vetämään. Anteeksi. Osaatko kertoa, miksi siinä on syynä se, että kun mä ajan sillä ja sitten mä pistän kaasun tai ton potentiometrin täysille, niin se miettii hetken kuluttua ennen kuin se tarjoaa sitä voimaa? Se on ehkä, kun sä oot pannut sen täysille, niin siinä voi mennä, mutta kyllä se on niin, että jos sä väännät tästä hillitysti, niin heti tulee. Ahaa, joo. Mutta jos se on tässä, niin siinä on vähän mietintäaikaa. Se on ohjelmointikysymys. Niin, siinä on siis kaksi vaihtoehtoa. Mitäs tällä kytkimellä tehdään? Silloin ei pysty kaasuttamaan, se vetää automaattisesti minkä vetää. Siis kerroks se vielä uudestaan? Se vetää automaattisesti minkä se vetää polkiessa nyt, kun se on A-asento. Joo. Se on automatiikka. Joo. Tää on ekonomi. Joo. Sä pystyt ajaan tällä säästelemään taikka käyttämään paljon. Joo, no mutta hei, mun täytyy testata vielä toinen kierros tuolla A-asennolla. Mä vedin äsken E-asennolla. Minusta tuntuu, että sitä viivettä ei juuri ole. No, sä kokeillaan. Siinä on semmoinen alussa ehkä vähän tyhjää siinä. Sitä antaa oikein varovasti. Joo, nythän tää vetää niinku... Tätä ei tarvii tuota kaasua käyttää. Nyt tää niinku vetää jatkuvasti. Tässähän on huomattava ero.
Mun mielestä tää lähtee vähän pelottavan kovaakin vetämään niinku aluksi. Et ehkä tässä on ihan semmonen höyhenen kevyt kosketus. Nythän tää periaatteessa voisi niinku sanoa, että tää vastaa niinku periaatteessa sähkömopoa. Tässä on sen verran vähän työtä tässä joutuu tekemään. No, ensimmäinen kertahan se on muuten tässäkin nyt sitten, kun testataan tätä. En ole tällaistakään keksintöä ennen testannut ja vielä niin kuin yhdellä kädellä testattuna. Niin. Tällä pitäisi päästä tuonne luontoon polkeen joku 100 kilometrin rundi. Pitäisi päästä kokeilemaan vähän pitempää matkaa. Niin. Joo, tää ihan eri tavalla toimii nyt, kun tässä on toi kytkin on tuossa A-asennossa. Kaapa nyt sinne toiseen asentoon. Vaan sinne miehen. Joo, sehän mulla tuossa oli. Nyt polet koko ajan, nyt vähän rentoon. Joo. Niin siinä viivettä on silloin, kun sä oot valmiiksi jo polkinut. Mutta kun sä teet niin, että sä yhtä aikaa lähdet polkimaan ja yhtä aikaa väännät, niin sun jalat tulee myöhemmin. Joo. Varoitte törmää. Saanko mä kuvaus oikein? Annaks sä luvat YouTubeen pistää tän pätkän? Mitä? Annaks sä saa pistää YouTubeen? Elikkä kun mä poljen tällä. No joo. Se johtui varmaan siitä, että mä en osannut jatkuvasti polkea, niin se tuntui siinä olevan viive. No, ei kukaan ole mestari niin kuin heti ajaessaan.